No tak, hän on kysynyt yhden asian. Tai pyydän yhtä asiaa. Jos se kahjulta kysyy, pystyt koko illan, mä tarjoan sulle paukut. Se kaiutti, niin se nojaa. Jos se pysyy pystyssä, koko illan mä tarjoan sulle paukut. Kiitos! No niin, tänne lavalle on saapunut mies. Elävä legenda, josta on kirjoitettu noin 1,5 miljoonaa kilometriä paskaa, saman verran totuuksia. Hän on moninkertainen olympiavoittaja, elävä legenda. Hän on Matti Ensio!